Good morning everybody. Kello on 7:15. Nukuin vähän, ehkä turhan pitkään. Mutta en mä sille enää mitään voi. Mutta tosiaan tänään on eka koulupäivä. Se on paluu arkeen. Tän oikeastaan mä oon tehnyt työtä koko kesän, et nyt sinänsä saa mulle mikään ihmeellisempi juttu, mutta joo, let's go to school. Ihaneko? Mä oon tässä sängystä ylös. Onko joku yhteyttä oppipaikkaan jo? Joo, hyvä. Soitan keskiviikko. Keskiviikkoa? Joo. Maanantaiti olisikin ihan hyvä. No kun ne lupas soittaa mulle, niin mä nyt ootan siihen keskiviikkoa, sitten soittaa mulle ensin, ja sitten kun soitan, niin mä soitan sit sinne itse. Joo, hyvä perustelu. Viimeistään keskiviikkoon kannattaa täytyy soittaa, koska siellä ollaan kans kesän jälkeen pikkuisen varmaan. Koulun lähisale on ollut ikävä, ja kinkkujuusto croissantteja. Come on! Ollaan oltu tulossa tuntia, nyt mä oon jo päätynyt tänne. Yeah! Moi! Mä kerron nyt mun terveisiä. Eka koulupäivä. Aika chilli tiedäks, koska mulla ei ole mitään rästejä. Mut joo. Säkin oot saanut tehtyä niitä aika paljon. Ja tää on tosi kiva. Mulla on kivat meikit. Kaikki on niinku hyvin. Ja kaikki on vaan kivaa. Ainoa asia, mikä mulla niinku vähän on silleen, ei nyt silleen rästissä, mikä mun pitäisi tehdä, niin meillä on tulossa sit podcasti. Mun pitäisi leikata se meidän ensimmäinen jakso, mut mä en oo jaksanut, joten se tulee joskus. En mä tiedä. Katsotaan yhdessä mun päiväkirjaa. Mä kanssa näyttää kuulokkeet ja sitten on mun puhelin ja mun hienon allepuhpenaali ja oh my god. Mulla on 4 bread. Mitäköhän mä voisin tehdä? Tämmönen sopu. Heti kun se haluaa tulla. Palautus Moodleen viimeistään 2.4. Hupsista. Siis tää on niin typerä. Mille kentälle haluaisit työllistyä? No en ainakaan lapsiin, mutta en voi silleen tähän kirjoittaa. Mä valehtelen vähän, niin sit musta tykätään. Ei julkaisi kustia kuin mun kuka on mun lempikaartista? Oisko Chappelle? Roa? Koska mä haluaisin niin paljon, että sä tekisit siitä sen. Siksi mä hyötän sulle. Mä olin sillä, voiko please? Voin tehdä. Koska mä otan Louis Tomlinson, niin mä oon päättänyt sen jo. Se ei varmaan tullut kellekään yllännä. Siis tuleeko mukaan jotain jälkeen pilkku? Tai jotain ennen pilkku tulee näköjään ainakin tän mukaan. Minkä pilkun jälkeen? Niinku, siis tuleeko jotain ennen pilkku? Juu. Mitä vittua? Mä tiedän. Nyt tiedän. Aina oppii uutta. Hyvin lähtö. Koska mut halutaan Forssaan. En tiedä, mutta let's go to Forssa. Okei, mennään kotiin ensin nyt sit Forssaan. Ei.
olen saapunut kotiin. Ja nyt mä tein semmosen pikaisen niin kuin meikin parantamisen ja näin. Ja sit mä lähden liittämään. Ja sit mä tosta tyhjennän nyt mun kaasistavaraa, mitä mä tarviin mukaan. Okei, mulla on tämmönen käsilaukku. Ja mä heitin tänne äsken hiusharjan, matkalaturin, laturin, concealerin, tämmösen huulirasvan, lompakon ja sitten on, sanoinko mä hiusharja, sanoin varmaan. Tällä vähän myyntöneitä ja mun avaimet, mihin mä ne ikinä äsken heitin. Ja sit mulla on leipä. Koska tää tunnelma on! Tire! Ihan Iito, tire! Tire! Hertta vittu! Varmaan kitkä. Me ollaan Leatherhavenissa mun poikiksen kanssa. Me ollaan Forssassa. Tää on leluja ja se ei ehkä ihan tykkää. Ja home is where the heart is. Ja siis Täällä on Coca-Cola-kello. tuolla oli kas pikku printti. Mun äiti rakastaisi tätä. Miksi tossa on tommonen Applen tommonen? Tää on aika jännä. Tää on aika hieno kyllä. Ei, mutta tossa on tolleen numerot. Jep. Lukauksen. Totta kai. Haluatko tehdä visiitin? No vittuas koi. Me ollaan Häiviössä. Häiviä! Häiviöllä! Anteeksi, Häiviöllä. Onko sulla Enna sanottavaa? Hyi vittu mikä naama. Mä en tiedä missä mä oon. Me ollaan Häiviöllä. Keskelle ei yhtään mitään. Eikä ole. Mä en oo koskaan käynyt Porissa. Mä tiedän vaan sen, eikä mä tiedä Porista, mä tiedän vaan, että se on Pori S ja Pori S on perseestä. Tätä Forssas! Mutta Mä en vittu Forssaa halunnut! tuossa toi Torron suo kansallispuisto, minkä ohi me ajettiin, me tultiin tänne päin. Torron suo. Ei kun sinä! Ei kun sinä! Mä kokeilin kerran ja mä olin ojassa. Koska mä en tiedä, että se pitää ohjata, mut nykyään mä tiedän. Ei mut oikeesti! Niinku pää pois pers. Mä en tiedä, että pönkkiä pitää ohjata! Mitä sä ajattelet, että se on automaatti ohjattava, että se menee sinne, mihin sä ajat? Mä olin kutosluokalla ja me oltiin luokalla meidän opettajan kotona. Ja sit siinä oli semmonen minimönkiä. Se on ollut masentava, Ja- mutta repii. Me saatiin ajaa. Me ollaan menossa Poriin! Mennään nyt Forssaan. Ei! Kyllä, oikealle. Poriin! Oikealle. Poriin! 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 Mennään Poriin. Mä haluan mennä Poriin. Mä voin soittaa itse asiassa tonne Mä haluan mennä Poriin. Mä haluan mennä Poriin. Mä haluan mennä Poriin. Me ollaan menossa Poriin, mä haluan löytää itteni Turkuun. Tuolla menossa Me tällaisen ohi ollaan ajettu. No ei niin jumalauta, kun me... Oi vittu. Mä sanon, että tiedätkö, että mä menen Poriin. Ei, Poriin. Poriin. Sä oot silleen Turkuun. Ei Porissa oo Turkua. Kato! Turku, tää oli suunniteltu juttu! Mä oisin halunnut sinne Poriin mieluummin, mut... Mennään suoraan. Poriin! Mennään suoraan. Mennään Poriin! Vittu Turkuun. Poriin! Jumalauta. Poriin! Poriin! Oikealle. Poriin! Poriin! Oikealle. Poriin! Humppilaa, mennään sinne! Ei vittu. Humpila, ei mennä humpalle. Humppila! Ei kun laita Hämeenlinnaa. Helsinkiin! Ei mä nyt jaksa Helsinkiin. Aha, no Hämeenlinnassa. Siellä on ampumarata. Nyt vittu sit. Sinne. Vai haisee? Joroinen! Mistä sä Joroinen luit? Jokioinen!
Tässä kohtaa aika hyvä mainita, että mulla on lukihäiriö. Jumalauta, vittu kun te lähdette kotimaan matkailemaan, niin vittu te ette löydä ikinä perillä. No miten ois? Ajaa. Teistä kahdesta vai? Te lähdette kahdesta johonkin kotimaan matkailuun. Pitää lähteä pellillä, te kirjoitatte Juu. Sit sä soitat tän mulle kun palvelusryhmä. Kultaa! Me ollaan Norjas! Vittu teidän piti ajaa 20 minuuttia! Voidaanko mennä Norjaan? Vai menisikö 20 pinsaa? Hakee sut pois Norjasta. Äiti, iskä kiusaa. Äiti ei tee siellä yhtään. Se on ihan mulka. Täällä on kärppä! Ei, mut siis mä... Anna se kuvataan. Okei, kyllä sä saat. Ole hyvä. Kiitos. Auto takaa. Lähdetään eteenpäin. Ja paistaa aurinko. Nätti kesäpäivä. Nyt on syksy. Pääkiin lapsi! Tuo elokuuta on kesäkuukausi. Niin on. Tapelkaa teki kaksi nyt. Ei me tapeltu. Hello, here we are vlogging. Perhematka. Joo. Perhemaakuntamatka. Murronkulma! Vittu se sekos. Mut niin toi on isi. Mä oon äiti Aha. ja toi on lapsi. Jaar... Hei, ja update, mä tiedän nykyään missä me ollaan. Miks vitus mä vlogaan itteeni? Se on vähän tyrkis. Käynnistäkin tämmösen plot twistin. Täällä on vittu satana kärpäsiä. Mä huusin just, että täällä on kärpä. Onko nää ne sama, mitkä on tullut sun huoneesta, jotka käpälöi meitä? Welcome back! Welcome back! We are here again! The same assholes as before. Very good English. Mikä tuo palaa? Siellä on palampi. Nimenomaan! En exposataan enää EKL. Mitä reittiä me mukaan mennään? En minä tiedä, että Turku 75 kilsaa. Ja vittu me ollaan Ypäjällä. Mitä vittua? Missä on Ypäjä? Me ollaan nyt Ypäjällä. Tää on ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun mä menen miehen kanssa kauppaan. Tupakat. Ei kun Nyt sä otat nää perkeleen extran cashewnit. Voi jumalauta! Ei oo kelvannut. Siis... Entä? Ja nyt sä kuitenkin otat nää. Ei. Mä haluan chilipot. Spices. Meidän lapsi ei syö tulinuudeleita. Pähkinöitä. Mä tarvin nyt Red Bullia, kun pitää opiskella vielä tänään. Hyvin. Seppiä poikia. Miksi sun täytyy opiskella? No kun mulla on rästejä ja mä haluan valmistua. Vittu tuo välittämistä. Mitä? Mistä nyt se isompi? Skävä. Mulla on pita kebab, Mulla on pizza. Pizza ja poikaystävälläni on toi kebabboksi. Joo, mä en niinku vieläkään ymmärrä, että miten Kaarinan kebab-pizzeriasta on tullut skävä. Skävä. Niinku millä logiikalla? Ei mut kun tästä suora. Eikä oo. Mitä vittu onhan? Eikä oo. Onhan! Mä oon saapunut kotiin ja nyt mä yritän jatkaa näitä rästejä, mitä mulla on vielä tekemättä. Mulla on niinku käytännössä tää viikko aikaa saada nää, että sinänsä mulla ei oo kiire, mutta mä oon saada nää pois alta, niin mä keskityn kaikkeen muuhun. Koska niin, on kuitenkin vainannut mua aika pitkään jo. Mut joo, mä yritän nyt keskittyä näihin. Mä puhuin äsken puhelua 1,5 tuntia ja tein samalla kaikki kieltoimet sun muut, niin mä en yhtään muistanut tämän mun vlogiani enää. Mut kello on
tulossa 1:30 yöllä ja mä oon menossa nyt nukkumaan, joten joo. Hei hei. Toivottavasti tykkäsit. Bye!